Ja nyt minun kanavan ensimmäinen, arvatkaapa mikä, kirjastolla, kyllä. Hei vaan sulle! Ollaan vihdoin taas palattu tänne ihan perinteisen nurkan ääreen. Ja täällähän on nyt hieman tämmöistä special rekvisiittaakin tällä hetkellä paikalla. Nämä on jäänteitä tuolta Tupekon reissusta, koska se nyt olikaan viikko sitten, kun se oli, niin se taisi vissiin olla suurin piirtein joo. Niin siellä sitten uskolliset faniini piinasivat minua lauantai-päivän ajan kantamalla koko ajan mukana tämmöisiä pahviplakaatteja. Siellä lukee toisellakin puolella tämän kuplien takana lukee myöskin tämä Tuuletin kerho, ja sitten täällä Tuuletin kerhon takana lukee mä ja jotakin muuta vastaavaa, niin niitä siellä sitten heiluttelivat ja huutelivat hävyttömyyksiä koko lauantai-päivän ajan. Kiitoksia heille. Kuten lupasin, niin nyt ne on tässä esillä. En tiedä, mihin ne tämän jälkeen joutuu mahdollisesti. Siis Tupekon, sieltä on tulossa jonkinlaista tämmöistä yhteenvetovideota jossakin vaiheessa, mutta se on nyt vielä ollut tässä vähän niin kuin työn alla, koska tämä viikko on nyt mennyt pikkasen silleen niin kuin hujahtanut tässä ohi, koska siis heti Tupekon reissun jälkeen oltuani yhden päivän töissä, niin lähdin taas takaisin Helsinkiin, koska kukapa siellä ei halus koko ajan käydä. Tiistaina oli ohjelmassa Hartwall Areenalla Roger Watersin keikka, niin sinne tähtäsin ja siellä kävin. Ja oli hieno keikka, näyttävä, kuulosti hyvältä, siis todella, todella upea, liki 3-tuntinen sessio siinä meni. Toki siinä oli pieni tauko välissä, mutta hieno ilta siellä. Voidaan nyt tähän pistää pyörimään ehkä ihan nyt copyright claimin uhallakin muutama semmoinen hyvin, hyvin nopea klippi, niin näette, miltä siellä näytti ja ehkä sekavasti myös kuulosti. Näin oli siis hienoja, oli screeniä ja projisoitua juttua ja lentäviä juttuja ja kaikkea mahdollista plus päälle hyvää musiikkia. Oikein hieno ilta oli siellä tiistaina. Joten sen takia tässä nyt on vähän vielä niin kuin junnannut paikallaan tämä Tupekon videon teko ja ulos saanti, mutta ehkä se jossakin vaiheessa tulee, jos nyt saa jotenkin ajatuksensa kasaan ja videon siitä aikaiseksi, niin näin tulee tapahtumaan. Oho, minun piti siis tosiaan tänään jo niin kuin aikaisin tässä siis ajoissa aamulla olla. Meidän yleensä 10 aikaa suurin piirtein lauantaisin aina kuvailen nämä tässä näin, mutta niin jotenkin nyt lähti niin tahmeesti liikkeelle tämä aamu ja päivä, että ei saanut niin kuin mitään, pää ei toiminut. Ja ajattelin, että käyn tuossa ensin sitten pikku tämmöisen aamupäiväkävelyn, käyn kaupassa ja sen jälkeen sitten kokeillaan uudestaan. En tiedä, toimiko pää nyt vieläkään, mutta ainakin me nyt sain kuitenkin kaupasta jotakin niin kuin ruokatarpeita hankittua sentään, että taas pärjää hieman eteenpäin tässä näin. Eilen oli tällainen tapahtuma täällä kuin Joen yö, ja se nyt ehkä osaltaan vaikutti siihen, että tuli jotenkin nukuttua sitten huonosti. Ei siis mitenkään minkään krapulan takia eikä mitään, mutta en tiedä, jotenkin sitten vaan niin kuin, olin ajoissa jo kotonakin, mutta ehkä sitten kun siellä just ennen niin kuin kotiin lähtöä ja suurin piirtein tunti ennen nukkumaanmenoa, niin tuli kiskastua semmoinen tuhti burgeri ja donitsit naamaa siinä kaikkeen muuta vastaavaa, niin se voi olla, että se sitten vähän niin kuin vielä jylläs tuossa elimistössä niin, että unikin oli vähän heikko, mutta menee ja tiedä, että tuli kuitenkin nukuttu ehkä vähän huonosti. Mutta tärkeintä oli siis se, että Joen yössä eilen illalla oli, arvatkaapa mikä, kirjastolla, kyllä, tietokilpailu.
pitkästä aikaa. Siellä on siis nyt jo useampana vuonna kirjastolla ollut siis Joen yönä, joka on siis täällä paikallinen taiteiden yö, niin tietokilpailu. Ja sinnehän me ryntäsimme, no ei meitä nyt ollut joukkoissa kuin kolme, mutta kuitenkin rynnättiin silti kisaamaan paikan päälle. Ja me oltiin sitten loppupisteissä siellä 5. Kyllä, joo. Pudottiin just semmoisen ärsyttävän keskikastiin, että 2 viimeistä joukkuetta sai joku kivan kirjapalkinnon ja 2 ensimmäistä joukkuetta sai kivan kirjapalkinnon, mutta sitten me, ketkä putosimme siihen niin kuin olematta sijoilla 1, 2, 6 tai 7, niin ei sitten saatu yhtään mitään, joten hukkaan meni siltä osin. Mutta 300, kun siellä nyt oltiin, niin ei mitään hirveitä massiivisia odotuksia ehkä niin kuin ollutkaan tästä asiasta. Ja me nyt tiedettiin, täällä oli aika paljon ajankohtaisissa, ehkä sille niin kuin kesän aikana tapahtuneita asioita, oli jalkapallo MM-kisoista vielä kysymyksiä täällä myöskin ja muuta vastaavaa tällaista. Aika perinteisellä kaavalla mentiin, oli yhdistämistehtäviä, musiikkinäytettä toki ei ollut, kun siellä kirjastossa oltiin, niin se nyt ei sinne ehkä olisi ihan niin kuin istunut niin kauhean näppärästi luukuttaa siellä jotakin rockia menemään, mutta muuten mentiin ihan perinteisillä systeemeillä, ja mehän voitaisiin tähän perinteisesti nyt ottaa, koska näköjään tällä hetkellä ainut niin kuin sovelias tämmöinen kuvia sisältävä kysymys tähän on nämä elokuvahommat. Kaikissa muissa nyt näkyy vähän turhan paljon noita vastauksia tuossa, niin tai vinkkejä sun muuta, niin otetaan tähän, mennään animaatioelokuvien pariin tällä kertaa. Ja siinä on taas näitä näyttelijöitä kadonnut, ja ihan yksinkertaisesti kysymyshän kuuluu, että mistä elokuvista tässä nyt jälleen sitten on kyse. Katsotaan, josko meidän kamerakin tällä kertaa vaikka olisi niin kuin tämmöisessä tarkennusmoodissa. Sehän on, herra jästä sentään. Siinä ensimmäinen elokuva, toinen, kolmas, neljäs ja viides. Siitä animaatioelokuvia, mitä ne sitten ikinä liian ovatkaan. Sinnepä voit vastaukset naputella kommenttikenttään yllättäen. Mut juu, sellainen tietokilpailu oli. Vielä ei tullut mitään varmistusta siitä, että miten nyt sitten syksyn tullessa tässä näin kun syyskuuhun siirrytään, niin visailuja olisi niin kuin tiedossa missä kapakissa. Kyllä siellä nyt jotakin ehdotuksia, aiheita tai siis vaihtoehtoja hänellä on ja hän nyt asiaa selvittelee ja tietoa tulee sitten, että jatketaanko jossakin tietyssä kapakassa vai kierretäänkö niin kuin paikasta toiseen sitten aina viikko kerrallaan vai miten mennään, mutta vielä ei ole ainakaan varmuutta siitä, että milloin syksyn tietokilpailut jatkuu. Toivottavasti ne jatkuu jossakin vaiheessa. Niin on sitten viihdykettä perjantai-iltoihin. Mutta Joen yö tosiaan meni siinä jo. Siellä nyt ei mitään ihmeellistä. Aika pitkälti samat jututhan siellä aina on. Järjestöbulevardilla on yhdistyksiä ja kaiken maailman systeemiä esillä. Ja sitten siellä musiikkia soi siellä täällä ja näin päin pois. Mutta ihan semmoinen lupsakka. Ja kun oli hyvä ilma, niin mikä siellä nyt oli muutama tunti iltaa sitten kierrellä. herranjestas kommentteja edellisestä nurkasta voitaisiin katsoa. Viimeksi oltiin siellä Tubeconissa ihan livenä paikalla ja sieltä päräytettiin pätkä ilmoille. Ja tähän väliin taas tuttuun tapaan kerrotaan myös se, että tässä viikolla on tullut toinenkin video linjoille. Siellä on jälleen mies tekemässä asioita hyvin tämmöisen matkailuhenkisesti, joten se kannattaa ehkä käydä katsomassa, jos semmoinen sattuu kiinnostamaan, mutta tänne muutama kommentti tuli kuitenkin tähän live-nurkkaankin vielä jälkikäteen, niin katsotaan ne nyt tästä näin sitten pikaisesti läpi. Tai meidän pitää pikaisesti tarvii mennä, kamerassa on akkua vielä 51 minuuttia jäljellä, että ei tässä mikään hätä sinänsä varsinaisesti ole kuitenkaan. Super Saiyan 79, onko tuo sellainen puhelinkoppi? Ja kyllä, itsekin ostin imikin. Hehehe. Siinä nyt irvaillaan minun peilikuvana olleelle videon kuvalle siellä perhana. Mutta hyvä, että ostit Kimi-kirjan. Se on hyvä kirja, se kannattaa edelleenkin lukea, niin kuin suosittelin viikko sittenkin jo. Ja puhelinkoppi, se oli varmaan joku sen tyyppinen jo, mitä nyt esimerkiksi voidaan vaikka jossain lentokentällä pitää tämmöisenä niin kuin hiljaisena tilana, mihin pääsee vaikka puhelua soittamaan tai muuta vastaavaa. Kappa, tubettaja meni oikeisiin töihin. Näin on nyt käynyt ja siellä ollaan nyt sitten tässä jo pari viikkoa niin kuin aherrettu ihan niska limassa ja muuta vastaavaa. Toki aika kevyesti tässä nyt yritetty kuitenkin aloittaa, mutta siellä ensimmäiset työreissutkin on nyt tiedossa tässä tulevina viikkoina ja kuukausina, että siitä se taas lähtee pikku kiertäminen käyntiin. Niksuko, no nyt sai OP kivasti näkyvyyttä nytten. Kyllä, ihan OP:n takia tein tämän. Hyvä OP. Aku Tamminen kiittää Tubeconista. Ei mitään, ole hyvä vaan, jos minulla jotenkin siihen osaa tai arpaa.
Ja sitten vielä Velogi laittanut, että hyvä, että sullekin järjestyy studio. Kyllä, järjestyy studio, mutta ei kyllä järjestynyt studion ilmastointia, niin kuin sinulla ilmeisesti oli siellä. Että minä sain olla semmoisessa vähän niin kuin huonosti lämmitetyssä saunassa siinä se vajaa 10 minuuttia, mitä siinä kesti olla, että sen jälkeen alkoi niin kuin hikeä pukata siihen tahtiin jo, että parempi oli vaan niin kuin lähteä sieltä pois. Mutta kyllä, studio järjestyi kuitenkin. Se nyt oli ehkä pääasia, että pääsi vähän johonkin niin kuin hälyttömämpään paikkaan. laittelemaan tota niin ilmoille videota. No mitäs sitten, näitä saunasiideriasioitahan nyt tässä on tota niin ollut. Silloin 2 viikkoa sitten taisin, mitenhän se nyt meni, en enää muista, mutta viikko sitten ainakin sanoin, että jotakin oli jossakin välissä maistellut ja tota niin, en muista, onko niitä käynyt sitten enää läpi. Tämmönen pullo oli tuolla keittiön pöydällä ainakin. Tää on tota niin siider, serryvaadi siider. Jaani Hanso Siidri Fabrik, eli siis virolaista siideriä. Ja tämä oli kyllä ihan maistuvainen, muistaakseni, 5,5% ja tämä on joku natural farm pressed old cider has been fermented with wild yeast and matured old Spanish sherry. Niin, tämä on siis sherrytynnyrissä niin kuin muhiskellut vielä myöskin tämä siideri, niin siihen tuli semmoista pientä lisämakua. Oli ihan hyvä. Tämä muistaakseni oli niitä, mitä me tilasin silloin Alkon kautta näitä erikoisempia. Mihin me näytän tällä laiteltaisiin, kun täällä on niin paljon tätä tavaraa ja kaikkea. Toinen oli sitten tämä nyt, jos saunasiideri, tämä tuli juotua silloin, kun aloin lueskelemaan sitä Kimi-kirjaa, niin kuin taisin mainitakin viikko sitten, että tota, niin otin siihen kuivan viereen, kun aloin lueskelemaan. Mä en muista, onko me tätä Savannaa käynyt tässä läpi jossakin aiemmissa tuossa vuoden aikana, en enää muista, mitä kaikkea on tullut käyty läpi, mutta siis Savannan rai on ihan semmoinen, ei nyt mikään ihan kaikkein niin kuin upein priima, mutta siis kuitenkin semmoinen, mitä nyt pystyy niin kuin juomaan toisenkin kerran ja ostamaan niin kuin jostakin, jos vastaan tulee, että on niin kuin semmoinen potentiaalinen vaihtoehto kuivalle siderille, jos mieli tekee. Niin tämä meni siinä Kimin kirjaa aloitellessa silloin. Mutta sen enempää nyt ei tässä ole sitten sideroista tällä hetkellä tarjolla meille. Muita juomajuttuja toki kyllä on. Silloin Tubecon viikonloppuna yksi tärkeä homma, mikä piti muistaa hoitaa, oli käydä T-kaupassa, ja se taisi tapahtua silloin, olikohan se nyt sitten lauantai-päivänä, muistaakseni kyllä, ei vain perjantai-päivä, taisi olla perjantai-päivä ehkä, no kuitenkin, joka tapauksessa. Tubecon viikonloppuna tuli käytyä taas siellä, se on siellä Kampin suunnalla, Fredalla, Fredikin katu jotakin, Uns, on se, miten nyt ikinä kirjoitetaankaan kuitenkaan, mutta siis T-kauppa löytyy sieltä. Sieltä saa hyvää teetä. Ja täällä nyt sitten on, tota, niin, toki nämä on kaikki vihreitä ja nämä on kaikki taas jollakin tavalla jonkinlaisella ehkä niin kuin pienellä hedelmämarja joillakin jutuilla olla maustettuna. Täällä on kauneuden kuningatarta, joka siis tietenkin sopii aivan äärimmäisen hyvin meikäläiselle. Rakastunut kaktus, no joo. Ja metsänhaltija luomu, niin no minähän olen aivan metsänhaltija, olen täällä ihan tonttuna. Tonttuna pyörin täällä, niin nyt on, kuulkaas ihmiset, nyt on taas teetä hetkeksi aikaa. Se hyvä puolihan näissä työjutuissa on, että kun ne tästä nyt taas jatkuu ja silloin tällöin tulee aina Helsinkiin reissua, niin saa täydennettyä teevarantoja. Ne oli päässyt nyt aika tyhjiin tässä jo, kun ei ole tullut reissua sinne niin paljon oltua. Mutta onneksi näitä omia reissuja on tullut, niin saisi täydennettyä kuitenkin tässä vielä varantoja. Herra jeestas, mitä sitten? Tässähän on, minulla on kuulkaa aika... On kuule aika pitkä lista täällä kuitenkin näitä asioita, niin tota, vielä riittää juttua. Joenyöstä oikeastaan voisi jatkaa vielä sen verran, että siellä sattui sitten olemaan myös kirjakauppa auki 9 asti, niin siellähän piti mennä sitten katselemaan, mitä kaikkea sieltä löytyisi. Minä nyt perinteisesti menin ensin sinne alekirjaosastolle katselemaan, että olisiko siellä jotakin muutamalla eurolla mukavaa. Ja sitten sieltä pari kirjaa jo löysinkin ja ne kädessä sitten tallustelin siellä ja sitten menin sinne Skifi-fantasia-osastolle ja tota niin, siellä sitten sattui silmiin tällainen. Tämä on siis Patrick Rothfussin Tuulen nimi. Ja tota, tämä on semmoinen kirja, mitä me on niinku siis silleen kyttäillyt, että pitäisikö tämä nyt niinku ostaa ja lukea, koska siis tämä on ilmestynyt joskus, olisiko noin 10 vuotta sitten. Ja kaikki, mitä tästä kirjasta nyt olen niin kuin lukenut, siis muualta, niin kuin arvosteluja sun muuta, niin on niin kuin ylistänyt tätä ihan siis maasta taivaisiin aivan niin kuin loistavana fantasiaromaanina. Ja tota, minä nyt sitten päädyin siihen, vaikka tämä nyt maksoi aika paljon,
niin ajattelin, että kun tätä nyt kuitenkin on kehuttu, ja jos tämä nyt sitten oikeasti on hyvä, niin kyllä sitä sitten ehkä niin kuin maksaakin sen, että se sitten omasta hyllystä myös löytyy ja tulee luettua. Saa nähdä. Tähän varmaan jossakin vaiheessa sitten tartutaan kiinni ja aletaan käymään läpi. Mie en sen tarkemmin tästä oikeastaan niin kuin juonestakaan tiedä. Tässä on siis tämän joku Kvothe-tyyppi, jonka elämää tästä nyt kaiketi sitten seuraillaan. Täällä takakannessa on jotakin kommentteja tästä laitettu. Minne tahansa Pat Rothfuss meneekin tarinassa, joka alkaa tuulen nimestä. Hän kuljettaa meitä mukanaan, kuten hyvä laulaja kuljettaa yleisöään laulun läpi. Tämä kirja on kallisarvoisen lukuaikasi arvoinen. Rothfuss on se suuri uusi fantasiakirjailija, jota olemme odottaneet, että tämä on hämmästyttävä kirja. Tällaista siis tästä on kerrottu. Katsotaan, mikä on sitten oma mielipide, kun tähän joskus tarttuu. Siinä on 600 sivua, kun tässä nyt on kyllä fantasiaa jonkinlaista. Katsotaan, mitä se sitten varsinaisesti pitää sisällä. Lisää lukuasiaa. Tuossa kun tältä Roger Waters-reissulta, kun palailin, niin paluumatkalle ostin lukemiseksi niin pitkästä aikaa mikrobittilehden. Varmaan, jos minulla ei siis PC-pönttöä ollut noin 10 vuoteen, niin en ole varmaan noin 10 vuoteen lukenut mikrobittiäkään. Ja nyt otin tämän ihan vaan niin kuin uteliaisuuttani, että koska minä olen kuitenkin aktiivisesti joskus aikoinaan mikrobittiä ihan selailu ja lueskellut, niin tainnut ehkä jopa tilatakin joskus, en ole ihan varma. Muista enää niin kauas. Niin otin tämän ja kattelin, lueskelin läpi, että olisiko tämä nyt edelleenkin semmoinen lehti, mikä voisi ihan niin kuin kiinnostaa, ja kyllähän tämä on. Mutta minä en varmaankaan tätä kuitenkaan ehkä tilaamaan rupea, koska tämähän nyt löytyy sitten myös tuolta meitin paikallisesta kirjastosta, minkä ohi minä sitten arkisin niin kuin päivittäin poljeskelen tuossa, niin minä luultavasti käyn siellä sitten lueskelemassa, ja kävinkin nyt tuossa eilen ennen kuin Joenyön rientoihin menin, niin poikkesin kirjaston kautta ja lueskelin siellä uusimman numeron, koska tämä sattuu olemaan just edellinen, minkä minä ostin sieltä, ja tällä viikolla ilmestyi uusi numero, niin katselin sen siellä läpi, ja voisin ruveta sitten vaikka seurailemaan vähän nyt taas, kun tuommoisen pöntönkin tuohon on hankkinut, niin pikkasen tätä tekniikkaa muutenkin seuraamaan, että mitä maailmalla tapahtuu. Tässä on toki oikein muutenkin kuin tietokonejuttuja, mutta ihan mielenkiintoiselta lehdeltä vaikuttaa edelleen. Eli siitä tämmöinen lukujuttu vielä ihan kirjallisuuden lisäksi. Tai olisikohan ollut ensimmäinen tämmöinen lehtijuttu, minkä heitin tähän niin kuin nurkkaan ikinä. Saattoi jopa olla. Näin. Pahus. Minun piti syödä banaani tässä ennen kuin nurkka alkoi, mutta täällä se odottaa edelleen. Ehkä minä sitten syön sen tuossa niin kuin jälkikäteen. Oh, herra jestas sentä. Mitäs vielä? No, Formula viikonloppuhan se on jälleen kerran. Kesätauko päättyy vihdoin ja viimein. 4 viikon tauko, oliko se 4 viikkoa varmaan suurin piirtein. Ollaan Belgian Spaassa. Siellä on yksin siis sarjan hienoimmista radoistahan nyt on kyseessä tietenkin tässä tällä kertaa sitten. Ja nyt vihdoin tähän viikon loppuun Kimikin saa sen Ferrarin uusimman moottoriversion käyttöönsä, koska hän on nyt tässä mennyt siis niin kuin kuukausikaupalla sillä vanhemmalla versiolla vielä. Niin nyt se vaihdetaan. Toki sitä tulee vähän niin kuin ehkä lähtöruuturangaistusta, mutta saadaanpa ainakin niin kuin tehokkaampi mylly alle. Se on ihan hyvä juttu. Ja harjoituksissakin jo näki, että vauhtia riitti ihan mukavasti. Itse asiassa hetkinen, sillä on varmaan nyt kohta just kolmannet treenit menossa, kello on jotakin jo 12 tässä herrajasta, sentä pitää kohta saada pakettiin tämä homma, ja sitten tänähän tuli tietenkin aikaa, jos on muutakin kaikkea vielä, tässähän tulee vielä kiire, huhhuh, jos oli työttömällä kiirettä, niin kyllä on tälleen työläisenäkin aivan hirveä hoppu koko ajan, mutta toki siis kyllä, aivan siis Belgian kisa on tänä viikonloppuna formuloissa. Ja nyt tähän loppuun voitaisiin ottaa minun kanavan ensimmäinen, mahdollisesti myös viimeinen, giveaway. Kuulkaas, nyt teillä on elämänne tilaisuus kenellä tahansa siellä, esimerkiksi juuri sinulla, on voittaa Seiskan tuotekassi. Täältä voidaan vähän nytten sneak peekkiä antaa, mitä täältä löytyy. Täällä on muun muassa jonkinlainen, onko tämä tuoksu, kynttilä, kyllä, magnolia, vanilja, varmaan aivan hirveä. Sitten täältä löytyy myöskin jonkinlainen tämmöinen konjaksieni. Tällä kaiketi rapsutellaan jotakin, minä en tiedä. Sitten täältä löytyy myöskin meikkisieniä, sydämenmallisia. Niitä jos halajaa, niin tästä setistä irtoo kyllä. Sitten täällä on jotakin tarraa, pinssiä.
Löytyy myös itselleni äärimmäisen arvokas tuote, dry shampoo, kuiva shampoota löytyy täältä. Ja sitten tietenkin vielä aivan, niin kuin, aivan kruununa tähän päälle, niin Seiskan lippis lähtisi nyt tästä näin. Todella, todella upea. Ja vielä aivan bonuksena tänne irtoaa viikon 35 Seiska. Tämän saat tähän myöskin kaupan päälle ihan, siellä on Räikkösestäkin jotakin juttua. Niin tällainen setti lähtee ja tämä voitaisiin nyt sitten ehkä arpoa kaikkien niiden kesken, jotka kommentteihin kirjoittavat tykkään Seiskasta ja luen sitä. Joten tämmöiset kommentit, kun laitatte sinne, niin olette arvonnassa mukana ja sitten jotakin yksityistä väylää pitkin voidaan ottaa osoitetietoja. Minä laitan tämän koko setin tulemaan, kuulkaas, postissa. Ja Seiskahan ei ole tätä siis niin kuin mitenkään varsinaisesti, ne niillä jakoo näitä turhia kasseja siellä pois näiden kamojensa kanssa. Niin laitetaan tämä jakoon, eli jos haluat Seiskan upean tuotekassin. Voitaisiko pistää vielä jopa siitä ihan kaupan tekijä, siis ehkä... No en tiedä, en raaskin luopua noista, mutta kaiken mitä täällä on, niin saat. Ja voin pistää ehkä vielä jopa oman tuommoisen uuden tarrankin tänne mukaan, niin saatte vielä minun tarrankin siihen. Joten ei muuta kuin kommentoimaan, tykkään Seiskasta ja luen sitä. Joten arvontoihin odotellessa ja ensi viikkoon ja banaani ja näin päin pois. Tip tip.